Joo, todella paljon hienoja pukuja ja edelleen on Suomen tasolla noussut. Ja sitten omia lempparikosseja löytyy aika paljon Cosplay Dayista, jossa on itse, by the way, herra A ensimmäisellä kierroksella. Ja Jack Sparrowna ja niin, sieltä löytyy Shonen Ai... Ei, oliko se Shonen Ai-kierros? Ai missä sä olit vai joku toinen? Se joku toinen. Se jos oli se urheiluäijä ja Draco Malfoy ja... Joo, se oli Shonen Ai. Joo, Shonen Ai-kierrokselta tämmönen Eye Shield-hahmo siis... Se vielä punainen tukka, polttukka ja... Niin, siis mä en sun nähnyt koskaan tiedä sit sarjasta yhtään mitään. Mutta tämä Kossa ja... Se oli vaan silmin nähden erittäin loistava, ihana ja hottis. Aivan ihana. Ja... Joka itse asiassa, kun tiedät tällä hahmolla se ilmeisesti sellaista kotorahampaat ja itsellä on tietynlainen heikkous sellaisia juttuja kohtaan, niin aina tuli semmonen aina mä kävelin sen ohikos, mutta hän, et tiedä oliko itse Kossella niitä hampaita, mutta kuitenkin se kukoltui siihen. No ja sitten me ei nähty ollenkaan paikan päällä tällaisia, mutta sitten saatiin kuvia eilen koneella, kun eilen oli siis sunnuntai ja viimeinen päivä konista. Kun tultiin kotiin, ja nyt on maanantai. Niin ryhmäkisassa oli Liikkuvasta linnasta. Oliko tämän hahmon nimi? Obaba. Obaba, joo. Joo, siis se tällainen, joka omistaa sen henkien kylpymään. Jumalten henkien kylpymään. Ja tällä oli mukana ne 3 päätä. Eli päällekkäin. Niin. Me nähtiin siis vasta aivan eeppistä. Se on semmonen, mikä oikeesti sai miksei mä nähty sen? Mutta sitten mä täytin, että kun meidän ystävä eräs ei pitänyt usein tekee näin, että ei pidä kisapukua päällä, kun päivässä on vaan kisamäinen. Ilmeisesti tämä ryhmäkisa oli taas tehnyt samoin. Se oli aivan... Nom nom. Nom nom nom. Joo. Oli siis mulla siitä. Ja sit ylipäätään tämmönen hieno merkille paneminen oli siitä, että siellä oli pelottavan paljon mies- ja poikakossaajia, jotka kossas miehiä ja poikia, joka oli aivan uskomatonta. Sellaisia hahmoja, joita niinku tytöt kossaa tosi paljon, ja ne ei ollut edes huonoja. Se oli jotain tosi upeeta. Tästä tuli mieleen. Lauta-aamuna, kun päästiin niinku sisälle Dragonissa. Ja mentiin sisälle narikoille, käännettiin. Uloskäynniltä tulee tämä organisaatio KH2 nämä tyypit. Ne marssi sisään rivissä ja taisi olla järjestyksessä vielä. Ne oli kaikkia. Miehet kossas miehiä. Se oli jotain niinku, mä itse en välitä pelistä, mutta se oli aivan hemmetinmoinen näky. Et se oli sellaista, että jäätiin vaan kattoo sieltä, että jos joku tästä näkee tämän, niin se oli varmaan jotain mahtovimpia näkyy, mitä mä oon nähnyt missään koneessa. Niinku aivan helvetin, nyt mä kirjoitin, mutta anteeksi nyt vaan, mutta se oli aivan helvetin hieno näky. Siis tosi eeppinen hetki. Mä kuulen vieläkin sen marssimisen äänen mun päältä, niin kuin se on tuijotetaan silleen, että se on niinku valtaus. Joo. Mitäs muuta keksitään sanottavaa? Sanotaanko näistä meidän huonoista hetkistä? Haluatko kertoa sun pintistä vai kertoa sun mun jalasta? Ne voin mä kertoa niistä pinteistä. Suoraan sanottuna, tein Jesarin-pintit ekana päivänä, laitoin kannusta myös sinne alle ja suoraan sanottuna, ei enää ikinä. Never. Siis ideana oli, että mä saan sivupinkit, eli... Se näytti hyvältä kyllä. Niin hyvältä se näytti, mutta sitten en oo kyllä nyt ihan varma, että se oli sen arvoista. Se ei näytä enää hyvältä. Aivan. Mutta se paranee. Itseä taas kävi näitä. Mä en tiedä missä vaiheessa... Mä en tiedä missä vaiheessa sunnuntaina, mutta tässä on ehkä siinä kohtaa, kun lähti jokseen tiduksen perään. Ja juoksi tosi lujaa. Ja... sen jälkeen mun pohje, vasen jalka oli tosi kipeä. Ei polvi, eikä niinku nilkka, mutta se pohjan alue, se oli jotenkin alutus nyrjähtänyt. Ja mä kokkasin lopun päivää ja mulla tänäkin aamulla vielä vähän semmonen olo, että se on vähän kipeä, mutta kyllä mä kävelen paremmin. Ei se mitään ihmeempää, mutta se oli aika kivaa se koulukkaaminen. Ja en mä itse silleen
Mitään muuta ihmeellistä. Mä näen vaan toisen häntäytökään tuolla ikkunalla. Ja sit se on se sama, kun me saatu patakkaista. Joo. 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 Joo, hei. Joo, ja mä ostin sunnuntaina tällaisen pussin. Siinä oli 2 figuria mukana. Luchita ja Frankie, vankin sitä Prekopansista. Ja mulla oli eilen hauskaa näiden kanssa. Meillä on Irta Raajat. Mä vähän vaihtelin näille. Mutta mä ennenkin harrasteta fanserviceä näillä näin. Ja sitten mä tein tätä näin paljon. Tää on hauskaa. Ainakin mulle. Joo, kyllä se on mullekin hauskaa. Idioteilla halvat. Ei kun hullulla on halvat uudet. Idioteilla ilmasta. Tää ei ole mitään. Mä näyttää itseäsi kasvaa. Frankie, jolla olisi housut. Niin. Nää pakarat on mutta hyvän näköisiä. Tää on niin piunkeet ja silleen. Joo. That's my talala. Mä ding ding dong. Voi. It broke. Se menetti käteensä. White pages. Oi. Ja no joo, jos näitä Drakon fiilistelyjä muuten jatkaa, niin oli lisää raajoja. No sunnuntai musta vois vähän kertoa silleen, että minä olin siis cosplay dateissa, niin kuin aiemmin mainitsin, ja sitten täällä tuli vähän kiire suoraan sanottuna, kello oli 5:05, meidän piti olla puolelta Tampere-talolla, ja tämän tekee sitä puoli tuntia ajaa sinne bussilla, ehkä varttiautolla. Ja sitten mulla soitellakin jo puolemaan sitten missä olet, ja sanotaan, että joo, siis ollaan täältä tulossa, ja sit muhan on 10 siellä, niin hyväsi, koska silloin se ohjelma alkaa. Lopulta mä oon paikan päällä 10:10, ja olin siis ensimmäisellä kierroksella. Ja ajettiin hiukan ylinopeutta. Auto ajaa Tampere-talon eteen ja minä juoksen syksyn autosta täysiä Tampere-talon ovista sisään. Ja ihmiset naurii. Mä en tajua mikä ihme juttu se oli. Jack Sparrow juoksee, niin ihmiset repee. Me jäätiin Elisabetin ja Fiian kanssa autoon vielä, me on repeätin sun perään. Kun on kasineet naamalla. Kyllä. Ja no lopulta mä ehdin kyllä siihen kisaan, kun cosplay dateen. Ja sitten versiohan oli siinä vähän niinku se autosaariversio. Tosin liivi unohtui päälle, joka on hiukan harmitti nyt jälkeenpäin. Ja juu, mut muuten se meni ihan hyvin. Meidän Lisi oli myös semmosella random kierroksella yleisössä. Se oli hienoa, kun Lisi pyrtii sisään, niin kaikki rupes vertailla. Koko sali veti tätä näin, niin se oli aivan uskomattua. Joo. Sä sahkasit seinään jaloillasi. Joo, sit tuli hieno bassu. Joo, mitäs muuta? Alkaa muisti katkeilla, Elma muisti kaiken vielä. Mä sain tämän ystävältäni siellä. Tämmönen on Roosuke. Oi. Se jääkarhu. Mä käskin häntä ostamaan minulla pehmolella, joka näyttää häneltä, ja minusta hän näyttää jääkarhulta. Ja tässä on minun tyttäreni Josefina, ketä oli minulla mukana sunnuntaina. Ja niin, ja yksi lempikossa tietenkin on viikonlopulta. Ystäväni cosplayasi Porco Rossoa. Hän tosin oli niin kuuma, että kauan jaksan olla sillä sunnuntaisen päällä, mutta no niin uskomaton siinä kunnossa. Aivan ihan.